Minä istun rauhassa. Häntä vitutaan. Hän tulee, heittää minut pihalle, lyö niskaan. Minä selitän, minä istun, minä juoda kallia, nähdä nainen siinä. Minä menen hänen luokse, minä kysyn, sinä tykkää tumma iso mies, iso mela. Mitä, et tykkää vai? Mies tulee luokse eikä tykkää, ihme homma, tyhmä rasisti. Vittu saatana. Mä en usko, että se valvontakamera oli oikeasti rikki. Rautatieasemalla usein sama juttu, kun partio oli vähän vaikeampi koka. Nauhalla näkyy pelkkää lumisadetta. Mä uskon, että mieluummin lammaspaimenta. Olis niin komea kaveri. Haistan nyt. Mä tarkoitan vaan, että asioilla on kaksi puolta. No kyllä tää aika yksipuoliselta on tänään vaikuttanut. Saatana, tässä paljon ei muuta tekee kuin painii näiden kulttuuririkastajien kanssa. Saatana. Suomalaisetko ei sitten riehu ja tappele? Joo, aina vedotaan tohon. Meitä on 5 miljoonaa, niitä on mitä, muutama tuhat. Ketä niitä? No se tämänpäiväinen kaveri, tää Farah Abu Dabu Bibu Babu mikä liian. Uskotko tosiaan, että se on sellainen kaveri, että se hankkii työpaikan, menee töihin, hankkii kunnon ammatin, maksaa veronsa, mitä? En mä tiedä. Kuinka moni suomalainen kiertää kuorma-autolla tuo varastelemassa tavaraa? Häh? Suomessa on ulkomaalaisia 3%, ne tekee 15% kaikista rikoksista. Puolet törkeistä varkauksista. Tiedätkö kuinka paljon suomalaiset useimmin somali syyllistyy rikokseen? 40, vittu. Se on se Kaisaniemen jengi. Nehän karkotti ainakin yhden niistä. Just. On niinku tilastopoikkeama vai? Kyllä mä sanoin, että samaa saatana sakkia koko porukka, muuta kuin postimerkki perseeseen ja terveisiä Afrikkaan. Abu babu. No mitäs mä pääsen sit töihin? Häh? Jos kaikki bussikuskit lähtee. Kuka siivoo meidän aseman? No mistä sä saat sitten sun kebabin ranskalaisilla? Kuka laittaa tikit sulle polilla? Se oli ne venäläinen se yksi lääkäri sillä. No ehkä mä sanoin vähän liian jyrkästi. Turhan jyrkästi ehkä nyt sanoin tässä, mutta kun mä nyt vittu välillä ottaa oikeasti vähän aivoa.